Ja voittelun loppuaika muuta muille sijoitus. 5 sekuntia lähtöön. Ja näin koko nippu liikkeelle. 5 loistelijaa. Tiukasti Julius Lepola Porista kärkeen. Junioreiden Ero tulee paikkoina! Viime kesänä mainiosti luistellut nuori Lepola. Siellä kärjessä takasuoralla. Dalila vetää yllättävän hyvin sprinttiä, kun se on karkkaa. Luolella täällä. Ja siinä Danila Ruusu Virosta on vaalii tiukasti kakkospaikalla. Pystyykö Lepola pitämään ykkössijan? Tiukkaa tekee, mutta kyllä Lepola, Ruusu, Idaran ja Mattila